Jenkkipressan vaalit lähestyy hirveätä vauhtia, joten eiköhän aloiteta senkin fiilistelyä jo tässä jaksossa. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä Jukka ja Tuomas jälleen kerran keskustelee markkinoista ja siitä, että miten me kaikki voitaisiin tehdä vähän parempia tradeja. Markkina ei ole juurikaan nyt liikkunut oikeastaan viime jakson jälkeen, joten ei varmaan nyt sillä varsinaisesti niin kuin indeksipuolella hirveästi mitään sen kummempaa informoitavaa, mutta Jenkkipressan vaalit lähestyy ja samaan aikaan myös Nvidian tulos on tulossa nyt tänä keskiviikkona, eli itse asiassa tämän videon julkaisupäivänä. Ja se nyt varmaan on seuraava suuri katalyytti, mikä heiluttaa markkinaa. Joo, kyllä varmasti näin. Nvidian tulosta on varmasti odotettu enemmän kuin mitään yksittäistä tulosjulkistusta tällä tuloskaudella. Ja uskoisin, että se liikuttaa markkinaa prosentin suuntaan tai toiseen. Se on ihan arvailua siitä, että kumpaan suuntaan mennään. Isompi fokus on siinä, että mitä Nvidia sanoo tulevaisuudesta. Mutta mennään tuonne graafeille suoraan katsomaan, että mitä on viikon aikana tapahtunut. Ja niin kuin suurin piirtein aina ennenkin, SP500, päivägraafit ja aika lähellä ATH-lukemaa ollaan, eli toi kova droppi, sen jälkeen kova pomppu takaisin niille sijoille, missä oltiinkin ennen droppia, ja nyt ollaan sitten tässä kitkuteltu viime viikkoa oikeastaan näillä aika lailla samoilla tasoilla, ja varmasti etsitään sitä seuraavaa suuntaa markkinoilla tällä hetkellä. Juuri näin, eli aika stabiili on ollut viikon ajan. Se, että ollaan saatu näin kova nousu, tuon suurin piirtein 10%, mitä noustiin SP500 puolella, se on about samalla tasolla kuin tasan viikko sitten. Vaikka Nasdaq, jos katsotaan, niin se on pikkasen alempana kuin viikko sitten. Sitten Dow Jones taas pikkasen korkeammalla kuin viikko sitten, mutta niin kuin aika tasasta tekemistä on ollut viimeisen viikon aikana, eli ei ole otettu isoa suuntaa mihinkään. Eli varmaan osittain odotetaan Nvidian tulosjulkistusta ja sen jälkeen päätetään sitä, että mennäänkö uusiin ATH-lukemiin käymään vai otetaanko sitten korjausliikettä alaspäin. Jotenkin itse tykkäisin siitä, että lähdettäisiin pikkuhiljaa korjaamaan alaspäin tästä ja saataisiin niin kuin vähäksi aikaa alempi huippu ja sitä kautta saataisiin vielä niin kuin jonkunlaista korjausliikettä tähän syksyyn, nyt kun itse myöhästyin tästä viimeisimmästä korjausliikkeestä. Ja nyt jos katsoo, että missä me käytiin ja vietän kursorin tuohon, niin tähän kertoo, jos miettii 200 liukuvaa keskiarvoa, että vaikka niin kuin ei käyty 200 liukuvalla keskiarvolla silloin, kun tuossa elokuun alussa markkina siellä nopeasti kävi, niin käytännössä nyt jos tullaan samalle tasolle, niin tullaan ne koskemaan sitten taas tuohon 200 liukuvaa keskiarvoa. Nasdaqin puolella siellä käytiin ja sieltä saatiin tosi nätti tekninen pomppu. Toisaalta tässä näkee niin kuin silmälläkin aika selkeästi sen, että Nasdaq ei ole pompannut läheskään yhtä vahvasti kuin SP500 taas. Ja ehkä sekin taas on niin kuin pieni huoli ikään kuin sen suhteen, että vaikka SP500 menisikin tekemään tuohon niin kuin noin prosentin päähän tuon kaikkien aikojen huipun, niin kuitenkaan välttämättä niin kuin kaikki indeksit ei ole ihan yhtä vahvoja nyt taas tällä hetkellä kuin SP500 itsessään. Et siinä mielessä täällä vieläkin niin kuin näkyy niin kuin pikkasen riskejä, jos miettii seuraavaa kuukautta, 2 kuukautta ennen pressan vaaleja. Ja varmaan yksi niin kuin tärkeimmistä tekijöistä on tosiaankin se, että mitä tämä Nvidia tekee. Eli viime viikolla piirrettiin tuo laskeva vihreä trendiviiva. Sanotaan, että sitä on hakattu aika moneen kertaan tässä nyt viimeisen viikon aikana, ja varmasti tässä osakkeessa taas nähdään niin kuin aika isokin liike tuon tulosjulkistuksen jälkeen, että rikotaanko se ylöspäin vai lähdetäänkö hakemaan pikkasen matalammalta uutta vauhtia, niin se on se iso kysymysmerkki. No mites pikkupuljut siellä Russell 2000 puolella, että jos kerran isot firmat ei nyt ihan hirveän tavallaan vahvasti jo viime viikkona liikkunut, niin mitäs pikkupuljut? No siellä on nähty selkeästi niin kuin vahvuutta, eli Russell 2000 on taas viimeisen viikon aikana performoinut paremmin. Toki se taas ne aikaisemmat viikot ei ollut ihan niin vahvoja tuon pompun suhteen taas kuin SP500, että täälläkään ei olla siellä uusissa huipuissa tai ihan niin lähellä kuin SP500 puolella. Et siinä mielessä tässä on niin kuin ollut jonkun verran heikkoutta ton elokuun pohjan jälkeen, mutta tosiaankin viimeisen viikon aikana se rotaatio on ehkä ollut taas niin kuin siihen suuntaan, että pieniä yhtiöitä on ostettu ja Nasdaqissa niitä kaikista isoimpia Magnificent 7 yhtiöitä ei niinkään. Sitten jos lähdetään rullaamaan jaksoa eteenpäin makrolukujen kautta, niin viime viikollahan me tuijoteltiin niitä työpaikkatilastoja. Ja siellä oli Goldman Sachs arvioinut, että niitä raportoituja työpaikkoja on ehkä raportoitu jopa 600 000-1 liikaa. Ja sitten se, että koska mekin ollaan analyysejä ja mielipiteitä ja muita perustettu niihin, niin siinä vaiheessahan meidän analyysitkin on aika lailla vessapaperia, että jos kerran siellä on 1 000 000 työpaikkaa annettu liikaa, niin mitä loppujen lopuksi ne työpaikkatilastot nyt sitten oikeastaan oli?
Eli sieltä saatiin paikalliselta jenkkiviranomaiselta nyt se korjaus niihin raportoituihin työpaikkoihin, ja tämä koskee nimenomaan vuoden periodia, vuoden 2023 maaliskuusta vuosi eteenpäin. Eli puhutaan kuitenkin tämmöistä niin kuin puoli vuotta - puolitoista vuotta vanhoista luvuista nytten, ja se korjaus oli miinus 818 000, eli tosiaankin sen Goldman Sachsin arvion puoliväliin osuttiin aika hyvin, mutta todella merkittävä revisio, eli työmarkkina ei ole ollut lainkaan niin vahva kuin ollaan ehkä ajateltu silloin, ja tämä on poikkeuksellisen suuri tämä korjaus alaspäin, niin kuin tuossa grafiikasta näkyy, tämä on toiseksi suurin, mitä historiasta löytyy noista korjauksista. Toinen oli 2009, ja silloinkin tämä ehkä niin kuin korostaa just sitä, mikä me tiedetään näistä työllisyystilastoista, että tietynlaisissa tämmöisissä niin kuin taitepisteissä ne arviot on kaikista kauimpana sit totuudesta, ne ensiarviot on kauimpana sit totuudesta, johtuen siitä, että osa kun nämä kyselytutkimuksia, niin perustuu malleihin ja osittain siihen, että odotetaan niin kuin tiettyä jatkuvuutta, mitä ei sitten tapahdu silloin, kun taloudessa kääntyykin nopeasti trendi vaikka huonompaan suuntaan. Sitten tämä on aika huolestuttavaa, että ikään kuin talouden kuvaa tämä jonkun verran niin kuin muuttaa heikommaksi. Jotenkin tämä korostaa sitä, että saadaan olla tämmöisessä samanlaisessa taitepisteessä, mutta toisaalta, koska niin kuin osakemarkkinakaan tähän ei paljon reagoinut, miksi ei, niin johtuu siitä, että nämä on kuitenkin aika vanhoja lukuja. Eli täytyy mennä just se puoli vuotta - puolitoista vuotta taaksepäin, kun osakemarkkina ehkä kiinnostaa enemmänkin se, että missä tällä hetkellä ollaan ja minne suuntaan ollaan menossa tästä eteenpäin. Mutta tottahan se on, että nyt kun miettii näitä raportoituja lukuja, joihin osakemarkkinakin hyvin vahvasti reagoi aina kerran kuukaudessa näihin työpaikkatilastoihin, niin kun saadaan tietää, että ne on ollut aika kaukana siitä, mitä silloin se ensimmäinen arvio on ollut. Eli käytännössä niin kuin se ero on ollut yli 30% pelkästään tämän niin kuin vuosikorjauksen myötä. Ja nyt kun me vielä tiedetään se, mistä me puhuttiin pari jaksoa sitten, että ikään kuin kun kuukausittainkin näitä korjataan, niitä vanhoja lukuja, niin sekin kumulatiivinen korjaus on ollut merkittävästi negatiivinen, joten niin kuin näiden yhteisvaikutuksista, kun nämä pitää laskea yhteen, niin se on ollut suurin piirtein niin kuin kuukausittain näitä on korjattu noin 400 000 ton vuoden ajalta alaspäin, ja nyt niin kuin jälkikäteen vielä toi 800 000, niin se on niin kuin 1,2 miljoonaa, mikä niitä korjataan alaspäin näin niin kuin takautuvasti, niin se on yli 40% käytännössä melkein siitä, mitä silloin on raportoitu, eli työmarkkina on ollut selkeästi heikompi. Mua nyt silti hämää se, että minkä takia markkina ei nyt dropannut sen takia, että saatiinkin tosi paljon huonompia lukuja kuin mitä oltiin tavallaan jo saatu, kun taas sitten viimeis kun saatiin työpaikkatilastoja, niin silloinhan me saatiin sitä kovaa droppia, ja nyt sitten kun annetaan vielä huonompia lukuja, että hei, ne luvut, mitä annettiin niin kuin aikaisemmin, niin ne on itse asiassa vielä huonompia, niin minkä takia me ei saadakaan isompaa droppia, että onko markkinoilla joku tekijä tiennyt kumminkin näistä luvuista jo etukäteen, ja siitä syystä markkina on nyt sitten tehnyt tämän ison pompun sen dropin jälkeen? No periaatteessa mä vaan sanoisin sen, että tämä vuosikorjaus on niin pitkällä historiassa, että markkina ei anna sille juurikaan painoarvoa enää. Mutta se kyllä nostaa sen kysymyksen siitä, että jos nämä on ollut niin yläkanttiin nämä luvut, niin onko myös nämä viimeisen kuukauden, 3 kuukauden, 6 kuukauden luvut selkeästi yläkanttiin, mikä tarkoittaa sitä, että nyt kun ollaan painettu sinne 100 000 jo muutamassa kuukaudessa, niin onko todellisuus se, että ollaankin alle 100 tonnissa, koska silloin sanotaan vuonna 2023 puhuttiin siitä, että niin pitkään kun nämä työpaikkaluvut on yli 150 000 per kuukausi keskimäärin, niin ei ole mitään hätää. Ja nyt periaatteessa tämän revision myötä laskettiin tuolta 220 000 tänne 150 000. Eli periaatteessa ikään kuin työmarkkina näiden niin kuin korjattujen tilastojen mukaisesti on periaatteessa viilentynyt ja normalisoitunut paljon aikaisemmin kuin ajateltiin, joka kanssa niin kuin puhuu ikään kuin sen puolesta, että keskuspankkeilla olisi ollut myös mahdollisuuksia aikaisemmin, tai olisi kannattanut aloittaa nämä hitaat koronlaskut jo aikaisemmin, koska työmarkkina ei ole ollut niin kuuma kuin he ovat ehkä ajatelleet. No luulisin, että nämä nyt sitten viimeistään vaikuttaa siihen Fedin korkopäätökseen. No varmasti jollain tavalla vaikuttaa, ja varmaan se myös niin kuin markkinatoimijoita ohjaa kysymään, kun seuraavia työtilastoja saadaan, että kuinka paljon niitä todellisuudessa nyt työpaikkoja ollaan luotu. Eli käytännössä varmaankin niin kuin se oletus on,
ja oma oletus on kanssa niin kuin tästä eteenpäin, että se niin kuin tällä evidenssillä ja tällä trendillä, niin luultavasti niitä työpaikkoja on oikeasti luotu pikkasen vähemmän kuin mitä ehkä raportoidaan. Että se, mistä me ollaan aikaisemmin puhuttu, että siinä työllisyystilastossa, joka julkaistaan aina joka kuukauden ensimmäinen perjantai, ja se on muuten ensi viikon perjantai, eli silloin saadaan tosi tärkeä työllisyysraportti, joka määrittää aika paljon sitä, että kuinka monta koronlaskua tullaan näkemään sitten syyskuussa Fediltä. Siinä periaatteessa, kun saadaan ne 2 eri tilastoa, niin me ollaan puhuttu siitä isosta erossa siinä, että kun kysytään yrityksiltä, kuinka paljon on luotu, kun kysytään kotitalouksilta, kuinka on paljon ollaan luotu, niin niissä on ollut iso ero. Ja tämä nyt selittää sitä eroa aika paljon, että ikään kuin yrityksiltä saatu kyselytulos on ollut yläkanttiin ja nyt sitä tuodaan paljon alaspäin. Nyt se periaatteessa se ero niiden 2 välillä myös niin kuin supistuu, ei täysin ehkä nollaan, mutta ikään kuin se, mitä on kyseenalaistettu, että kumpi niistä on oikeassa, niin nyt nähdään, että kuitenkin se kotitalouskysely on ollut ehkä lähempänä totuutta, koska tähän yrityksellä tehtyyn kyselyyn tulee niin paljon korjauksia. Ja nimenomaan tässä on ehkä pointtina myös se, että yritykset ei ole vastannut siihen väärin, vaan ikään kuin se käytetty malli on ollut väärin, koska siinä kysytään tietyltä joukolta yhtiöitä ja yrityksiä, ja siinä oletetaan, että niitä yrityksiä syntyy tai kuolee jonkun verran, ja kysymys on se, että niin kuin millä luvulla sitä ikään kuin vastausta kerrotaan siellä. Eli siinä on ollut periaatteessa, siinä kaavassa on ollut se virhe, ei niissä yrityksien vastauksissa itsessään. Eli periaatteessa tämä johtaa kyllä siihen, että mikä oikeastaan kuultiin viime viikolla, me saatiin noin kokousmuistiot Fedin viime kokouksesta. Viime viikolla oli myös toi Jackson Hole keskuspankkirikokous, missä Powell puhui, ja oli aivan selvää, että syyskuussa tullaan laskemaan korkoja. Kysymys on vaan siitä, että kuinka paljon. Ja käytännössä niin kuin nyt se Fedin puhe on muuttunut ihan selkeästi siihen, että ollaan huolissaan siitä työmarkkinasta ja inflaatio nähdään olevan niin kuin sillä tasolla, että koronlaskut voidaan ihan selkeästi aloittaa. Ehkä tässä on niin kuin pikkusen jo niin kuin hätääkin tulkittavissa noista lausunnoista, että ehkä ollaan kyllä vähän myöhässä, etenkin jos ajatellaan sitä, että myös koronlaskuissa on se tietty viive ennen kuin ne näkyy tuolla taloudessa, niin nyt näiden tilastojen perusteella niin nähdään, että se työmarkkina on tosiaankin niin kuin ehkä jo lipsahtamassa sinne vähän liian heikon puolelle, eli ollaan auttamatta pikkasen myöhässä. Koron laskut itsessäänhän ei välttämättä ole huono tai hyvä asia markkinoille, vaan nimenomaan se, että miksi niitä lasketaan, että onko se sen takia, että on pakko vai sen takia, että voidaan, niin onko tämä nyt enemmän lähempänä kumpaa tilannetta, että onko tämä työmarkkina sen verran hapan, että jenkit joutuu laskemaan korkoja, jolloin tilanne on oikeasti huono, vai se, että nyt ollaan vielä vähän sillä etukäteen niin kuin ajoissa ja voidaan tehdä asioille jotain ennen kuin kaikki osuu oikein kunnolla tuulettimeen? No mä sanoisin, että ehkä tässä vaiheessa vois keskuspankit sanoa, että ei ole mitään järkeä enää olla laskematta korkoja, koska niiden korkeilla pitäminen ainoastaan niin kuin lähinnäkin nostaa riskejä siitä, että työttömyys lähtee liian nopeeseen kasvuun, mikä johtaa sitten taantumaan, ja sitä ei missään nimessä haluta niin kuin tahallaan aiheuttaa, mutta ehkä nyt niin kuin huomataan se, että kyllähän niitä ehkä olisikin voinut laskea pikkasen aikaisemmin. Että tämä vuoden kysymys on nyt lähinnä se, että tullaanko niitä laskemaan 3 kertaa vai 4 kertaa, jos puhutaan noista niin kuin 0,25% muutoksista. Eli mahdollisuus on toki se, että tuo ensimmäinen lasku on niin kuin isompi, eli tehdään se 0,5% lasku saman tien syyskuun kokouksessa. Toki sekin voi hieman viestittää markkinoille sitä, että ollaankin enemmän huolissaan taloudesta ja sitten voidaan saada semmoinen niin kuin pieni negatiivinen niin kuin, ajatuksen juoksu käyntiin. Toki tuossa on niin kuin hyvä muistuttaa, että kun on itsekin paljon Twitterissä noita eri kuvaajia nimenomaan siitä, tai ehkä niin kuin narratiivi on usein se, että Fedi laskee korkoja vaan silloin, kun taloudessa menee huonosti ja silloin osakemarkkinoilla menee huonosti. Itse asiassa kun katsotaan niitä kaikkia yksittäisiä kertoja, niin osakemarkkinoilla menee ainoastaan silloin huonosti, kun talous menee taantumaan ja Fedi laskee korkoja. Mutta sitten taas keskiarvona niillä kaikilla muilla kerroilla, kun talous ei mene taantumaan, niin osakemarkkinat itse asiassa nousee seuraavan 12 kuukauden aikana. Eli sekään ei ole niin kuin signaali suoraan siitä, että koronlasku tarkoittaa huonoa osakemarkkinoiden kannalta. Kysymys on vaan siitä nimenomaan, minkä nostitkin, että minkä takia niitä korkoja lasketaan. Että voidaan vielä vai että joudutaan, koska ollaan jo myöhässä, niin kuin, tai ollaan jo täysin myöhässä ja talous on käytännössä jo ajautunut tai ajautumassa taantumaan. No mutta se keskuspankeista ja koroista. Mitäs sitten pressahommat Jenkeissä? Siellä Trump ja Harris aika lailla tasaväkisiä tällä hetkellä, jos noita vedonlyöntitilastoja ja vedonlyöntipitäjiä katsoo. Että siellä on 50-50 aika lailla chanssit molemmilla voittaa tämä kisa.
Joo, ja käytännössä ehkä niin kuin voi sanoa, että osakemarkkinat ei välttämättä tykkää siitä, että ne ei tiedä mitä on tulossa, että jos niin kuin toi on niin tasainen, toi kisa siitä, että kumpasta tulee pressa, kummatkin on kuitenkin niin erityyppisiä, ja heidän agendat on aika erityyppisiä, mikä ehkä voi aiheuttaa semmoista niin kuin jonkunlaista heiluntaa kuitenkin tuossa osakemarkkinoidenkin puolella. Eli tosiaankin 70 päivää vaaleihin tarkoittaa sitä, että vähän yli 2 kuukautta enää, niin tämäkin epävarmuustekijä on sitten pois tuolta markkinoilta, tiedetään kummasta tulee. Mutta ehkä niin kuin huomioarvosta on se, että kun näytti siltä, että Trumpi porskuttaa lähes varmaksi presidentiksi, ja etenkin tuossa niin kuin ton salamurhan jälkeen nämä otsit nousi Trumpilla vielä entisestään, ja vielä itse asiassa myös siinäkin vaiheessa, kun Harrisista tuli toi demokraattien kandidaatti, niin hänen todennäköisyydet ei ollut kovin korkealla, mutta ne on kuitenkin niin kuin noussut tuohon aika lähelle 50-50 tilannetta, ja tämä varmasti tulee elämään tässä niin kuin seuraavien viikkojen 2 kuukauden aikana, tämä tilanne suuntaa jos toiseen, mutta tämä tilanne voi tosiaankin jonkunlaista jännitettä ja riskiä aiheuttaa tonne osakemarkkinoiden puolelle. Mä ihan nopeasti summasin ehkä niin kuin tärkeimpiä tekijöitä, jotka erottaa näitä 2 kandidaattia, eli käydään nopeasti läpi, ja ehkä nämä on niin kuin nimenomaan tolleen osakemarkkinoiden ja talouden näkökulmasta nämä pointit. Eli Harrishan on puhunut siitä, että hän haluaa korottaa useampia veroja, ja hän on puhunut yritysverotuksen korotuksesta, mikä on tietysti aika niin kuin kaikista negatiivisen näistä osakemarkkinoiden kannalta. Sitten hän haluaisi korottaa myös pääomatuloveroa, etenkin rikkaimmilta, ja ehkä myös tuoda tämmöisen niin kuin veromuodon, jossa verotettaisiin realisoimattomia pääomatuloja, mikä on niin kuin aika mielenkiintoinen ajatus, etenkin niin kuin tämmöisessä hyvin kapitalistisessa Amerikassa nostaa tommonen vero esiin. Eli selkeästi niin kuin korotuksia olisi tulossa verotukseen, mutta sitten taas toisaalta tukea olisi tulossa asunnon nostoon nuorille vähävaraisemmille, tukea lapsiperheille, ja se, mistä paljon tuolla Jenkeissä nyt on tuossa kampanjassa puhuttu, on nimenomaan toi inflaatio, joka niin kuin tuntuu monen pussissa edelleenkin. Hinnathan ei enää nouse kovaa, mutta se viimeisten vuosien hinnan nousu tuntuu edelleenkin, ja se on niin kuin amerikkalaisilla mielessä. Eli hän on nostanut tämmöisiä rajoituksia hintojen nostoon, jotka on yleensä tuttuja jostain tämmöisistä kommunistisista maista, ja ne ei koskaan toimi. Eli kuulostaa erittäin huonolta idealta. Yleensä se, että laitetaan rajoituksia kaupoille, nostaa hintoja, niin se ei yleensä johda mihinkään muuhun kuin siihen, että sitä tuotetaan vähemmän saatavilla, ja se on niin kuin Venezuelassa ja muissa maissa johtanut ennemminkin sitten niin kuin pulaa niistä tuotteista, koska niitä ei haluta tuottaa silloin, koska kyllä niillä tuottajilla ne hinnat on noussut, ja niitä voidaan tuottaa vaan siihen hintaan, kun niitä tänä päivänä saa. Että markkinatalous toimii paremmin, kuin tämmöisiä rajoituksia ei laiteta. Eli jos summataan, niin tämmöinen aika vasemmalle kallellaan oleva agenda, ja ehkä se hyvä puoli on kuitenkin sitten taas se, että jos verrataan tuohon vastaehdokkaaseen, niin on kuitenkin tämmöinen ennustettavampi ja maltillisempi kandidaatti, ja siten niin kuin ei ehkä samalla tavalla tarjoile niin kuin yllätyksiä tai mahdollista volatiliteettia sitten niin kuin näkemystensä kautta, ja sitten myös tuonne osakemarkkinoille tässä niin kuin koko oikeastaan presidenttikautensa aikana. No entäs sitten Trumpi? Se nyt on markkinoille siinä mielessä tuttu toimija, ja että silloin nähtiin jo 1 kausi Trumpin kikkailuja, ja ei nyt silloin ainakaan maailmanloppua tullut. Luulisi ainakin, että markkinat siinä mielessä osaisi excelöidä Trumpin kepposet ja jäynät tavallaan vähän helpommin kuin mitä Harrisilla olisi aikomus tehdä. Se on ihan totta. Eli Trumpin eka kausi, niin osakemarkkinoilla meni silloin oikein hyvin. Et silloinhan Trump laski selkeästi verotusta, mikä on tietenkin hyvä yrityksille. Nytkin varmasti pitää verotuksen ennallaan. Ehkä niin kuin on ollut puhetta jostain veron laskuistakin, mikä tietenkin taas niin kuin olisi oikeastaan niin kuin hyvä yrityksille. Et se, mikä on se taas niin kuin negatiivinen puoli, niin hän on silloin viime kaudellakin, se kauppasota nousi silloin 2019 aika selkeästi Framille ja jonkun verran aiheutti volatiliteettia osakemarkkinoilla. Nytkin hän on sanonut, että niin kuin aikoo nostaa tulleja kiinalaisille tuotteille ihan merkittävästi, mikä voi niin kuin vaikuttaa sitten niin kuin kauppasuhteisiin. Ja niin kuin ehkä myös tuoda jollain tavalla inflaatiota uudestaan Framille, jos se on niin kuin todella laaja-alasta sitten toi tullien nosto.
Ja tietysti yksi tekijä on myös tuo maahanmuuttopolitiikka, eli Trump on sanonut, että vähemmän maahanmuuttajia otetaan sisään. Se on siinä mielessä tässä niin kuin demografisessa ja demografisen muutoksen myötä haastava, koska tällä hetkellä niitä isoja ikäluokkia eläköityy niin kovaa tahtia, että jenkit oikeasti tarvitsee sitä maahanmuuttoa. Vähän niin kuin me Suomessakin tarvittaisiin sitä, Euroopassa tarvittaisiin sitä, jotta meidän väestö ei käänny laskuun ja työikäinen väestö lähde niin kuin nopeeseen laskuun. Eli toi on myös niin kuin vähän kaksiteräinen miekka Jenkeissäkin, että jos sitä isosti aletaan suitsimaan, niin sekin voi vaikuttaa siihen talouskasvuun jonkun verran. Ja se, mikä on niin kuin iso kysymysmerkki, on Trumpin kanta Ukrainaa. Eli silloin alkuun tuntui siltä, että Trump sanoi, että hän ei aio tyylin tukea ollenkaan Ukrainaa. Nyt on tullut vähän niin kuin erilaisiakin lausuntoja siltä suunnalta. Ja jos Trumpin lausunnoissa on pikkasen haastavaa se, että tuntuu siltä, että ne muuttuu hieman riippuen siitä, että mille yleisölle puhutaan. Eli koetaan kosiskella niitä äänestäjiä ja se viesti saattaa olla jopa aika päinvastainen riippuen siitä, että missä vaalitilaisuudessa ja missä osavaltiossa ja kenelle se viesti on sitten suunnattu. Eli nämä on niin kuin jonkun verran kysymysmerkkejä, mitä tulee Trumpiin. Mutta siinä voi olla Euroopan kannalta jotain niin kuin negatiivisia vaikutuksia, jos se jenkkien tuki Ukrainan suuntaan lähtisi merkittävästi sitten niin kuin, pienenemään. Eli käytännössä yhteenvetona tässä vaalien alla, kuin myös sitten tuon koko presidentin kauden aikana Trumpin suhteen voi olla niin kuin yllätyksellisyyttä niissä poliittisissa ulostuloissa, mikä voi aiheuttaa sitä volatiliteettia osakemarkkinoilla jonkun verran. Myös riskitilanteita saattaa tulla sitä kautta, jos niin kuin isoja muutoksia tulee, että niin on koko markkinan kannalta, mutta erityisesti tiettyjen toimialojen kautta tai osalta ja tiettyjen yritysten osalta nämä voi niin kuin konkretisoitua vielä ihan eri tavalla. Mutta ehkä niin kuin hyvä muistaa molempien kandidaattien suhteen se, että presidentti ei kuitenkaan kaikesta tai monestakaan asiasta pysty yksin päättämään. Ja silloin tarvitaan myös sitten sen muun valtakoneiston tukea sieltä kongressista. Ja se on myös yksi kysymysmerkki, mitä pressavaaleissa ja vaaleissa käy, että miten nuo jakautuu sitten muuten nuo valtasuhteet siellä. Että tuleeko sitten enemmistö samaa puoluetta kuin presidentti, niin nämä on niin kuin isoja kysymyksiä sitten sen suhteen, että mitä oikeasti tullaan tekemään sillä pressan kaudella. No kumpi näistä presidenttiehdokkaista nyt olisi sitten parempi vaihtoehto? Että varmasti molemmilla on niin kuin omia heikkouksia ja vahvuuksia, mutta jos ajatellaan nimenomaan osakemarkkinan kannalta, niin kumpi se olisi se niin kuin parempi vaihtoehto? No mulla ei ole omaa suosikkia, mutta se mitä mä oon itse aistinut niin musta ehkä tuntuu siltä, että nämä on aika niin kuin tasoissa myös osakemarkkinan näkökulmasta, mutta Trump saattaa jopa olla niin kuin osakemarkkinoiden kannalta parempi vaihtoehto sitä kautta, että se on niin kuin toi agenda selkeästi enemmän yritysmyönteinen ja myös verotuksen puolelta niin kuin toi pääomatuloverotus ja muutenkin. Että siellä on niin kuin riskejä silläkin puolella, mutta ehkä kokonaisuutena, jos pitäisi sanoa, että kumpi on osakemarkkinoiden kannalta tällä hetkellä markkinan mielestä se niin kuin parempi vaihtoehto, joka voisi tuoda todennäköisemmin niitä positiivisempia tuottoja, niin se luultavasti voi olla jopa Trumpi. Ennen kuin mennään tirkistelemään meidän viimeaikaisia liikkeitä meidän salkuissa, niin lävätetään taas tämä makro- ja markkinanäkemyslaidi tähän esille. Ja eipä tässä nyt vissiin mitään muutoksia ole tullut, mutta tällä viikolla kumminkin pari suhteellisen isoa mahdollista katalyyttiä, eli tuo Nvidian tulosjulkistus ja sitten PCE-inflaatio. Luuletko, että näillä on jotain merkitystä markkinaliikkeiden suhteen? Varmasti saadaan hyvää liikettä niin keskiviikkona, torstaina kuin perjantainakin tällä viikolla. Varmaan siihen asti vähän odotellaan ja sen jälkeen otetaan isompaa suuntaa tuolla markkinalla. Mutta ehkä niin kuin isoin viesti tässä makronäkemyksessä on tällä hetkellä se, että taantumariskit on selkeästi koholla, mutta taantuma ei missään nimessä ole mikään varma asia. Ja se työmarkkinakehitys on ehkä niin kuin se, joka tätä nyt niin kuin vahviten ohjaa. Ja ne tärkeimmät luvut siltä saralta saadaan sitten ensi viikon perjantaina 6.9. Viime viikolla sä, Jukka, sanoit, että sä resetoit salkkus siinä mielessä, että pistit salkku sileäksi ja lähdit katsoa tavallaan markkinaa uusin silmin. Nyt mä näen siellä pari riviä, Bitcoinin ja Smart Ain. Minkä takia nämä on löytänyt sun salkkuun? No Bitcoinista me ollaan puhuttu tässä viime kuukausina aika paljon. Se on tehnyt sitä semmoista niin kuin bull flagia. Se on tehnyt sitä tosi pitkään ja hartaudella, mutta tuntuu siltä, että kun se ei pääse rikkomaan 50 tonnin tasoa alaspäin ja mennään tämmöisessä niin kuin bull flag-tyyppisessä muodostelmassa edelleenkin, niin ehkä tässä niin kuin mahdollisuudet sille breakoutille ylöspäin koko ajan kasvaa ja nyt kun toi koronlaskusykli ja ikään kuin elvyttävämpi rahapolitiikka tekee jo tuloaan tuolta, niin myös varmasti niin kuin Bitcoin
Bitcoinille siitä saattaa tulla ennemminkin positiivinen katalyytti. Ja tosiaankin tämä ennemminkin vielä, kun katsoo pidemmillä timeframeilla, niin tämä on paljon selkeämpi vielä tämä kuvio. Eli tämä on tällä hetkellä vielä aika oppikirjamaisen näköinen hyvä bull flagi tässä pitkässä ja vahvassa nousussa. Eli käytännössä odotuksessa on se, että Bitcoin voi vielä tässä niin kuin vuoden loppuun lähteä nousemaan tuonne kohti 100 tonnin tasoja. Ja sitten taas toi Smart Eye, niin siinäkin on tämmöinen ehkä niin kuin pidemmän aikavälin fundamentikeissi myös taustalla, mikä vaikuttaa aika positiiviselta, mutta itse tein tuon oston niin kuin teknisen tason ja teknisen kuvion jälkeen. Eli sieltä saatiin pikkasen heikko osari, joka siirsi kassavirta positiivisuutta ainakin yhdellä kvartaalilla eteenpäin, ja osake tuli tähän nousevalle 200 liukuvalle keskiarvolle. Tein oston siinä 200 kohdalla, niin me tultiin pikkasen tähän alapuolelle, mutta tässä on hyvä huomata se, että nämä on enemmänkin tämmöisiä alueita, ei yksittäisiä tasoja, ja ehkä se stoppi sitten pitäisi olla täällä näiden huhtikuun pohjien alapuolella, jos sinne lähdetään valumaan, niin siellä voi ottaa stopin, mutta toistaiseksi tämä näyttää ihan okolta tämäkin trade, eli tämä on ollut niin kuin hyvinkin vahva osake tässä tämänkin vuoden aikana, eli ollaan pompittu vahvasti tuolta niin kuin 70 115 asti, tässä muuten ehkä vähän heikommassa markkinassa täällä Pohjoismaiden puolella. Et tässä on sijoituskeissi myöskin pitää katsoa pikkasen eteenpäin, mutta tämä on aika samantyyppinen noin liiketoiminnaltaan kuin Mobileye, tämä Smart Eye, eli toimittaa myös autoihin samantyyppisiä ohjelmistoja, mutta jos niin kuin tekee sen eron tässä sillä tavalla, että se Mobileyen kamerat katsoo autosta ulospäin ja eteenpäin, niin nämä Smart Eyen kamerat katsoo sitä auton sisään. Ja siellä on tulossa regulaatio, etenkin Euroopassa, joka pakottaa nämä autojen valmistajat ottamaan tämän softan käyttöön, joko Smart Eyelta tai joltain sen kilpailijalta. Vuonna 2026 pitää kaikissa Euroopassa myytävissä autoissa olla tämmöisiä tiettyjä lisävarusteita, jotka seuraa kuljettajaa, että kuljettaja seuraa liikennettä ja kuljettajan vireystaso pysyy hyvänä. Ja yksi tekijä, mikä saa Smart Eyen kanssa erottumaan edukseen, on se, että tämän firman bruttomarginaali on 90%, ja harvoin löytyy semmoisia firmoja, jotka pystyy tuommoista bruttomarginaalia asiakkailta laskuttamaan. Että aika mielenkiintoinen siinä vaiheessa, jos tämä lähtee skaalautumaan, tämä business, niin niitä voittoja alkaa rapisemaan sieltä kyllä ihan hyvää tahtia sitten tässä seuraavien vuosien aikana. Onko sulla jossain filtereissä sillä lailla, että kaikki firmat, missä on sana AI, niin löytää sun salkku? Että sulla on esimerkiksi Mobileita, nyt on Smart Eyeta, niin mikä sai meillä se on seuraavaksi salkussa? No ehkä se on ennemminkin vaan hauska sattuma, mutta ehkä niin kuin ton kommentin jälkeen pitää lähteä tuonne filteröimään tuolla hakusanalla ja katsoa, jos se löytyisi vielä jotain muitakin mielenkiintoisia yhtiöitä. Mutta sun salkkuun. Täällä ollaan pompattu jo pikkasen selkeämmin kanssa useampi prosentti viime viikolta, ja ilmeisesti uraani on suurin syy, ja kerrankin salkussa on tehty vähän isompaakin liikettä. Joo, siellä oli hyvä päivä uraanissa. Kerrankin pääsi juhlimaan tällä salkulla, kun tässä on lasketeltu vaan alaspäin, että enää ei olla kuin 17% miinuksella tältä vuodelta. Siinä oli siis semmoinen tilanne, että toi maailman suurin uraanituottaja Kazatomprom ohjeisti, että he ei tule pääsemään nyt sitten siihen tavoitteeseen, mitä on aikaisemmin sanottu, mikä sitten totta kai taas sitten tarkoittaa uraanisijoittajan näkökulmasta sitä, että okei, uraania tuotetaan vielä vähemmän kuin mitä on sanottu, mikä tarkoittaa sitä, että se tiukkenee se ympäristö edelleen, mikä on ollut koko ajan se betsikin tässä koko hommassa. Ja nyt sitten itsellä itse asiassa tuli tehty pari lisäystä. Viime viikolla taidettiin puhua siitä, että aion lisätä niitä uraani-ETFiä salkkuun. Ja viime viikolla, kun tämä Kazatomprom kertoi tämän ohjeistuksensa, niin katoin, että jenkkimarkkinan puolella tämä URNM, tämmöisestä uraani-ETFstä, niin oli premarkkinassa selkeästi ylöspäin useita prosentteja tämän uutisen jälkeen, mutta sitten taas Euroopassa vastaava, eli U3, O8, niin se ei ollut oman treidaussessionsa aikana vielä liikkunut juurikaan, että se oli tehnyt semmoisen jonkinmoisen hännän tuohon 8 euron alapuolelle, ja silti oltiin sen päivän aikana suhteellisen flättinä. Mietin, että no, tämä on ihan hyvä uutinen uraanisijoittajalle, plus sit se, että jos kerran premarkkinassa Jenkeissä ollaan nousemassa, niin olettaisi, että tämä Eurooppa-versio tekee myös jonkinnäköistä pomppua.
ajattelin, että nyt on varmaan ihan hyvä aika sitten ainakin aloittaa tämä uraani ETF-sijoittaminen ja pistin aloituspetsit tähän ja sitten semmoiseen uraani junnuversio eli U8NJ ja vastaavanlaista pomppua saatiin sitten molemmissa jenkkisession aikana. Eli molemmat pomppasi sillaan nätisti se joku 10 pinnaa, että siitä tuli sillä aika helpot rahat tavallaan tehtyä, että molemmissa näkyy tämä iso vihreä kynttilä ja siinä tosiaan pääsi aika kivasti kyytiin vielä ennen kuin se isompi kiima oli noihin ETFiin tullut. Ja sitten sulla oli vielä yhtä yhtiötä, jota lisäsit ihan yhtiökohtaisesti kanssa. Joo, Global Atomicia tuli itse asiassa sitten edellisenä päivänä muistaakseni lisättyä, eli se nyt on mörninyt täällä pohjamudissa ja tulin kattoneeksi, että jos tämä osake maistui mulle silloin tuolla edellisen ison pohjan aikaan, niin minkä takia tämä ei nyt sitten maistus edelleen näihin hintoihin ja omasta mielestä se tilanne ei nyt ainakaan niin paljon huonompaan suuntaan ole mennyt, että siellähän se rahoitus on vissiin vähän nyt viivästynyt tämän DASA-projektin osalta, mutta edelleen itse on toiveikas sen suhteen ja pistin semmoisen pikkulisäyksen tähänkin lappuun ja sekin nyt sitten sai ihan kivan pompun totta kai silloin perjantaina, kun näitä uraaniuutisia tuli, mutta harmittavaa on se, että ei ihan hirveän isoja volyymeja tullut kummiskaan vielä näihin uraanilappuihin, että saattoi olla, että silloin perjantaina oli joissakin lapuissa sillain selkeästi isompaa volyymia, mutta nyt sitten maanantaina, kun oli seuraava treidipäivä, niin se tavallaan kiima ja volyymi ei ollut yhtä isolla tasolla, mikä sitten taas tavallaan vahvistaa sitä, että nyt ostajia riittää. Että se voi olla, että tämä nyt on taas sitten sellainen väliaikainen pomppu ja vedetään yksi kerros vielä alaspäin, mutta mä oon valmiina sitten varmaan lisäämään näitä lappuja, koska edelleen usko on kova. Eli lisää riskiä uraanipuolelle, eikö se pikkuhiljaa alle tulee niin kuin koko salkun näkökulmasta hieman tämmöinen liiankin riskinen painotus tuonne uraaniosakkeisiin ja ETFiin? No nythän se on sillain suhteellisen turvallinen tällä hetkellä, että siellä on myös niitä kryptomainereita. Mulla oli jossain vaiheessa 100 pinnaa pelkästään näissä uraanilapuissa. Nythän siellä on hyvin hajautettu sitten erityyppisiin mainereihin, että siellä on sitten myös tätä kryptohommaa mukana, mutta joo, kyllä se niinku siis ehkä vähän tyhmää on vetää näin, mutta mä ajattelin, että mä oon nuorisälli ja jos ottaa riskiä, niin sitten periaatteessa ainakin tuotot ja riskit pitäisi kulkea käsi kädessä, kunhan ne ei ole siis tyhmiä riskejä. Et jos ajattelee, että on hyvä riskituottosuhde, niin silloin pitää lyödä paukut kiinni ja toivoa parasta ja pelätä pahinta. Tämmöiset lätinät tällä kertaa, eikö vaan? Ei varmaan Kyllä. enää mitään sen kummempaa lisättävää tässä vaiheessa. Eli samat vanhat tutut jälleen kerran. Muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen. Kommentoikaa, jos siellä on itse asiassa joku jenkkipressatietäjä, niin kumpi olisi parempi vaihtoehto osakemarkkinan kannalta nimenomaan? Nyt kaikki mutuilut ja tämmöiset niin muut on sallittu ja omat mielipiteetkin totta kai sallittu, mutta ehkä mieluummin just se osakemarkkinan näkökulma on tässä se, mitä me haetaan. Niin kommentoi siihen alle, kumpi, Harris, Trumpi ja nähdään ensi viikolla ihan normaalin tapaan, koska kaiken näköistä on varmasti taas tapahtunut markkinoilla. Kyllä, tuossa varmasti on purkamista ja perkaamista, eli ei muuta kuin hyviä treidejä. Moro! Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.